hyvät fiilikset on tuosta viime viikonlopusta. Pelattiin perjantaina ja sitten tehtiin hyvää, tehtiin kaikkea muuta sitten heitti lauantaina. Yksi kova testi ja sitten kaikkea muuta. Ihan hyvät fiilikset on. Ja kauteen valmistautuminen on ihan hyvin, on äijä treenannut ja mennään niin eteenpäin suunnitellusti koko ajan. No on se ihan älyttömän hienoa, että se on niin ihan tämmöinen ainutlaatuinen tapahtuma, että toivottavasti osataan nauttia sen riittävän hyvin siitä, että ei käy jännittämään, että saadaan pelattua niin hyvin kuin mahdollista.